Miten menetellä palohälytyksen sattuessa? 1. Käyttäydy rauhallisesti. 2. Tarkista, tupruako kynnysraosta huoneeseesi savua. 3. Kokeile varovasti kädelläsi, onko ovenkahva kuuma. 4. Kuuntele varovasti, kuuluuko ovenraosta poikkeuksellisia ääniä. 5. Tarkista ikkunastasi, onko palokunta ehtinyt paikalle. 6. Ainoa mahdollisuutesi on pelastautua hyppäämällä 6. kerroksen ikkunastasi. 7. Vielä ennen hyppyäsi varmistaudu kuitenkin yhdestä asiasta, ettei kyseessä ole pelkästään hotellijohtajan pieni käytännön pila.